Tervetuloa kuuntelemaan esitystä Time Machineista. Time Machine on ainutlaatuisen laaja eurooppalainen kulttuuriperintöhanke, jonka tarkoituksena on tehostaa digitointia merkittävällä tavalla uusien digitointimenetelmien avulla sekä jatkojalostaa tätä digitaalista big dataa esimerkiksi tekoälyn ja tekstin tunnistuksen avulla. Ja ennen kaikkea tarjota tätä kulttuuriperintöaineistoa käyttöön aivan uusilla tavoilla, hyödyntäen visualisointia ja 3D-tekniikoita muun muassa. Tämmöisiin on myös laaja yhteistyöverkosto, organisaatio, johon kuuluu tällä hetkellä jo 600 organisaatiota tai yhteisöä eri puolilta Eurooppaa. On laskettu, että tavalla tai toisella tämmöisessä on mukana jo yli 100 000 alan ammattilaista. Ennen kuin kerron lisää tämmöisestä muutama sana omasta taustastani, olen Juha Henriksson ja olen toiminut vuodesta 1997 lähtien musiikkiarkistojohtajana, eli minulla on yli 20 vuoden kokemus kulttuuriperintöalalta. Olen myös tutkija, toimin dosenttina Helsingin yliopistossa, ja sen lisäksi minulla on lähes 10 vuoden kokemus IT-alalta, ja kerron tämän taustani sen takia, että juuri nämä ovat ne syyt, minkä takia olen niin innoissani tästä Time Machineista, koska siinä yhdistyy hienolla tavalla kulttuuriperintö, tutkijoiden, opettajien, opiskelijoiden palveleminen aivan uusilla tavoilla, ja lisäksi siinä hyödynnetään viimeisintä tietotekniikkaa. Mutta ennen kuin kerron lisää Time Machineista, katsotaan Time Machinein esittelyvideo. Tämä löytyy myös YouTubesta, jos haluatte katsoa sen uudestaan. YouTubessa on myös erinomainen esittelyvideo Sion Time Machineista, joka on yksi paikallinen local time machine. Suosittelen myös sen videon katsomista. Mutta nyt katsotaan, mitä Time Machine on. The continent, Europe. In archives, beneath stones, in crumpled maps and winding streets, in pictures and paintings, in the depth of its green forests, history in Europe lies everywhere. How does one preserve and explore such a dense and fragmented past? How does one bring it into resonance with our contemporary world? In 2012, the Digital Humanities Lab at the École Polytechnique Fédérale de Lausanne launched the Venice Time Machine and offered unique virtual immersion into history, thanks to the development of big data and artificial intelligence technology. Since then, dozens of European cities have taken similar steps. Each now contributes to the creation of a unified temporal exploration tool accessible to all. All these initiatives are now gathered within a consortium that groups together more than 250 European partners, universities, archives, research centers, and also private companies. Time Machine participants include historians, engineers, geographers, developers, entrepreneurs, researchers from a variety of backgrounds, as well as ordinary citizens, defenders of their heritage. Chaque ville du réseau de la Time Machine pose des défis particuliers. Et donc chacune des équipes qui reconstruisent Paris, reconstruisent Budapest ou reconstruisent Amsterdam, ou Anvers, nous permettent de développer des compétences spécifiques. I believe that the Time Machine is the future, how we will do digital humanities and humanities in the future. What we are striving after is really building things that are used to gain new insights. First step,
collect and aggregate data thanks to digital tools, and automate everything in order to carry it out on a massive quasi-industrial scale. So we have all those data, we have to store that properly and manage it properly, but we also have to make sense of the data. If you just present to the people thousands of terabytes of data, it's meaningless. Today, science and technology can profoundly transform the cultural heritage with an impact on research, education, new applications, economy, and society at large. Il y a cette idée d'être capable de fournir à l'utilisateur final des moyens complètement innovants de naviguer évidemment spatialement, même si c'est pas aussi évident que ça encore aujourd'hui, mais aussi de pouvoir naviguer temporellement. The past thus becomes an invaluable resource to develop new tools of knowledge, an essential testing ground to train algorithms and consolidate progress in artificial intelligence. The time machine will also provide Europe with a unique ability to preserve endangered heritage. Il doit y avoir une prise de conscience sur le patrimoine qui doit au moins être comparable avec ce qui est en train de se passer sur la chute de la biodiversité animale. Quand un site disparaît, ce sont des pans entiers de connaissances que nous ne pourrons plus jamais utiliser pour comprendre le présent et anticiper le futur. Preserving the past in order to withstand the test of time, but also to cope with the worrisome trends in living conditions on Earth and respond to the wayward ideology affecting our times. Notre rôle, c'est vraiment construire et mettre à disposition cette base de données, cette encyclopédie, exactement dans le même esprit que les encyclopédistes de la période des Lumières qui voulaient compiler des connaissances. Ben, on cherche à compiler dans ce nouveau matériau qui est le matériau numérique, cette richesse culturelle, cette richesse sédimentaire qui décrit notre passé. The race for the digitization of our past will not only be run by representatives of our public and scientific institutions. There is still a risk of seeing our history privatized, which raises the question of our society's ability to tackle such an issue. You can argue that Google can do that better than anyone else, right? They have the best algorithms around. And I still think that it's crucial for Europe to, you know, do that on our own terms. If you imagine that an algorithm will only crawl those aspects of our cultural heritage that it finds most relevant to its advertisers, you only get a very partial idea of what the truth is. This is an issue of culture, identity, politics, economics, and ecology. The Time Machine Consortium must convince European society to share in this project. L'Europe est à un moment clé de son histoire. Elle doit décider qu'est-ce qui est le plus important en termes d'investissement. Un des enjeux de Time Machine, c'est de donner une possibilité d'ensemble négocier l'histoire commune pour envisager et co-construire un futur. Kuten tuossa äsken jo mainitsin, Time Machine jakautuu tavallaan kahteen osaan. Toinen on Time Machine Initiative, eli tämmöinen aloite tai hanke, ehkä aloite on parempi sana tässä tapauksessa, jonka tarkoituksena on luoda näitä Time Machinein työkaluja muun muassa, joilla sitten voidaan digitoida ja voidaan saattaa kulttuuriperintöä käyttöön uusilla tavoilla. Ja tämä Time Machine Initiative, sen tarkoituksena on tosiaan tuoda kulttuuriperintöä, ei ainoastaan sitä, mikä nyt jo on digitaalisessa muodossa, vaan nimenomaan tehostaa uusilla tekniikoilla digitointia.
esimerkiksi kehitetään läpivalaisuun perustuvia tekniikoita, joiden avulla pystyttäisiin skannaamaan vanha kirja avaamatta sitä kirjaa. Ja ymmärrätte, se tuo aivan uusia mahdollisuuksia, koska vanhat kirjat ovat hauraita, niiden sivut voivat murtua ja myöskin tämähän nopeuttaa ihan valtavasti, jos kirja saataisiin digitoitua yhdellä läpivalaisukerralla. Tähän sisältyy myös paljon kolmiulotteista digitointia, johon myös kehitetään uusia menetelmiä. Mutta tähän liittyy myös simulointia, mistä kerron vähän myöhemmin lisää. Eli ideana on myös rikastaa tätä digitoitua aineistoa. Nythän on tilanne se, että se painottuu kuitenkin digitaalinen informaatio lähimenneisyyteen. Ja simuloinnin avulla voimme rikastaa sitä historiallista dataa niin, että saadaan sitäkin laajemmin tuotua esille. Ja tämän kaiken taustalla on avoin käyttö, open access, eli mitä Time Machinein kautta saatetaan käyttöön, niin ne ovat sitten avoimesti, ei pelkästään tutkijoiden, vaan myös opiskelijoiden, koululaisten, opettajien, viranomaisten ja tavallisten kansalaisten käytössä. Tosiaan, kun kehitetään uusia tekniikoita, mehän olemme tottuneet kuluttamaan nykyisin mediaa hyvin uusilla tavoilla, videoita, kuvia, kaikenlaista uutta kolmiulotteisia tietokonepelejä ja muuta, niin Time Machine tuo tämän kaiken nyt kulttuuriperintöön, koska muuten käy helposti niin, että kulttuuriperintö ei enää kiinnosta ihmisiä, jos se tuodaan esille tavoilla, jotka eivät vastaa nykyaikaa. Time Machinein tarkoitus on myös tukea esimerkiksi älykästä turismia, kaupunkisuunnittelua, jos me vaikka pystymme luomaan malleja joenrannalle rakennetun kaupungin historiasta, miten joen tulvat ovat vaikuttaneet kaupunkiin historian saatossa. Me ehkä osaamme jatkossa suunnitella kaupungin niin, että tulvat eivät samalla tavalla enää aseta rakennuksia ihmisiä vaaraan. Myöskin Time Machineen liittyy tekijäoikeuslakien ja muiden sääntelyn kehittäminen niin, että aineistojen avaaminen olisi jatkossa sulavampaa. Ja jos meillä on valtavasti digitaalista dataa, jota ei ole mitenkään linkitetty toisensa, niin tutkimuskäyttö on silloin aika paljon vajavaisempaa kuin jos me voimme tuoda siihen, linkittää esimerkiksi tiettyyn paikkaan liittyvää dataa toisiinsa ja kontekstualisoida sitä muilla keinoin, jolloin sen tutkimuskäyttö ja muukin käyttö rikastuu merkittävällä tavalla. Ja tässä on ajateltu myös hyödynnettävän tekoälyä mahdollisimman paljon, koska tämmöinen niin sanottujen metatietojen tuottaminen esimerkiksi on tähän asti ollut hyvin ihmisvaltaista työtä, tosi työlästä kuvailutietojen tuottaminen, mutta jos sitä voidaan automatisoida mahdollisimman paljon, niin se tehostaa erittäin merkittävästi digitaalisen kulttuuriperinnön käyttöön saattamista. Ja tosiaan tätä kautta myös meidän kaikkien kulttuuriperintöorganisaatioiden omat järjestelmät siirtyvät lähemmäksi nykyaikaa yhteistyön ja uuden tekniikan kehittymisen myötä. Tosiaan tästä jo puhuinkin, että hyödynnetään uusia tekniikoja kekseliästi uusilla tavoilla. On esimerkiksi puhuttu siitä, että digitaalista tietoa voitaisiinkin, nythän se on tallessa esimerkiksi kovalevyillä ja nauharoboteilla, mutta entäpä jos sitä tallennetaankin synteettiseen DNAhan, tästä on tutkimusta parhaillaan menossa, sillä säästettäisiin valtavasti tilaa ja myöskin
parannettaisiin pitkäaikaista säilyvyyttä merkittävällä tavalla. Että tämmöisiä todella ihmeelliseltäkin kuulostavia teknisiä innovaatioita on tässä Time Machine-hankkeen piirissä, joita kehitetään. Ja tässä halutaan korostaa tätä eurooppalaista näkökulmaa niin, että ne eivät ole amerikkalaiset mediajätit, jotka hallitsevat meidän digitaalista kulttuuriperintöämme, vaan me pystymme täällä Euroopassa luomaan ja ottamaan huomioon meidän omia kulttuuriarvojamme niin, että eivät esimerkiksi amerikkalaiset sanele meille, että mikä heidän mielestään on nyt tärkeää ja merkityksellistä. Mutta tämän varsinaisen hankkeen rinnalla on myöskin sitten perustettu viime kesänä Time Machine-organisaatio, joka tukee sitten tämän hankkeen läpivientiä monin eri tavoin. Tämä on laaja yhteistyöverkosto, joka kasvaa koko ajan. Pääkonttori sijaitsee Itävallassa, Wienissä. Se on perustettu myös viime vuoden aikana, ja sieltä tuetaan sitten tätä Time Machine-yhteistyötä ympäri maailmaa. On myös perustettu Time Machine-lähettiläinen verkosto, eli jokaisessa Euroopan maassa, joka on mukana Time Machineissa, niin on ainakin lähes jokaisessa oma lähettiläs tai useampia. Meitä on Suomessa 2 lähettilästä, minä toimin toisena Time Machine-lähettilänä Suomessa. Toisena on Kansallisarkiston kehittämispäällikkö Tomi Ahoranta. Meidän tehtävämme on koordinoida tätä toimintaa Suomessa ja pitää yhteyttä Suomen partnereihin ja myöskin tiedottaa Time Machineista sekä muille organisaatioille, yhteisöille, että myöskin niille, jotka rahoittavat tämän tyyppistä toimintaa. Viime kesänä perustettuun Time Machine-organisaatioon on siis liittynyt jo 600 jäsentä. Puhutaan silloin organisaatioista ja yhteisöistä. Joukossa on gallerioita, kirjastoja, arkistoja ja museoita paljon, mutta myöskin esimerkiksi tutkimuslaitoksia, yliopistoja, korkeakouluja, mutta myös yksityisen sektorin toimijoita. Siellä on pienempiä yrityksiä, mutta myös isoja yrityksiä, joista voisin erityisesti mainita Ubisoftin, joka siis tekee tietokonepelejä, historiaan sijoittuvia tietokonepelejä. Heidän kanssaan on keskusteltu siitä, miten tätä tekniikkaa voitaisiin hyödyttää kulttuuriperinnön esille tuomisessa. Ja nyt tämän vuoden alusta siis mukaan on voinut liittyä myös yksittäiset henkilöt, yksittäiset alan ammattilaiset, tutkijat, opettajat, jotka haluavat olla mukana tässä verkostossa ja toisaalta antaa tukensa tälle Time Machineille, jotta sillä olisi esimerkiksi paremmat mahdollisuudet saada EU-tason rahoitusta tälle laajalle hankkeelle. Ja koska mukana on erilaisia yhteisöjä, kuten arkistoyhdistyksiä, niin kun lasketaan niiden jäsenorganisaatiot, niin tässä on tavalla tai toisella tässä erittäin laajassa verkostossa mukana noin 6000 organisaatiota tai yhteisöä ja yli 100 000 ammattilaista Euroopassa. Eli todella, todella laaja verkosto on kyseessä. Time Machineillä on paljon tavoitteita. Yksi tavoite on juuri tuottaa tätä menneisyyden niin sanottua big dataa, jolloin ei puhuta pelkästään digitoiduista tekstiaineistoista, vaan niihin tehdään myös tekstitunnistusta ja muuta, esimerkiksi tekoälyyn perustuvaa
käsittelyä, simulointia. Ennen kaikkea ne sidotaan aikajanaan ja paikkaan, että ne eivät jää tämmöiseksi yksittäisiksi dokumenteiksi, vaan ne ovat osa Euroopan kulttuuriperinnön jatkumoa. Ja näitä uusia tekniikoja hyödynnetään myös sitten tämän kulttuuriperinnön esille tuomisessa, että se ei ole pelkästään kuvia, esineistä, kuvia, dokumenteista, valokuvia, vaan siinä hyödynnetään sitten myöskin paikkasidonnaisia asioita ja myöskin kolmiulotteista mallinnosta ja juuri näitä tietokonepeleistä tuttuja tekniikoita muun muassa. Myös ihan sitä perusdigitointia on siis tarkoitus kehittää yhteistyössä yritysten ja tutkimuslaitosten yliopistojen kanssa. Sitä automatisoidaan ja kehitetään niin, että saataisiin samalla rahalla, samassa ajassa digitoitua merkittävästi enemmän kuin tähän asti, että Euroopan kulttuuriperinnöstä on kuitenkin digitoitu vain alle 10% näin varovaisesti arvioiden, jos niinkään paljon, että meidän on merkittävällä tavalla nopeutettava sitä prosessia. Ja tässä teknisten innovaatioiden ja yhteistyön kautta sitä on tarkoitus tehdä. Time Machinein tämä aloite, hanke jakautuu neljään, puhutaan pilareista. Ensimmäisessä juuri kehitetään näitä uusia teknologioita ja teorioita, joiden avulla voidaan tuottaa digitaalista dataa, voidaan käsitellä sitä ja siihen liittyviä teorioita kehitellään. Tässä näiden tutkimusorganisaatioiden, jotka ovat tässä jäseninä, niin rooli on tietysti erittäin suuri. Toisessa pilarissa sitten näiden teknisten innovaatioiden pohjalta luodaan ihan käytännön palveluita, jotka ovat sitten Time Machinen jäsenorganisaatioiden käytettävissä. Eli ideana on se, että mitä Time Machinen puitteissa luodaan, niin se on kaikkien jäsenten käytettävissä avoimesti. Ja yksi erittäin keskeinen osa tätä kakkospilaria on myös nämä paikalliset Time Machinit, joita on jo luotu ympäri Eurooppaa. Mainitsin tuossa alussa Sionin Time Machinin, Venetsian Time Machine, Amsterdamin Time Machine. Niitä on tosiaan parikymmentä. Ja Suomessakin nyt on aloitettu keskustelut, että miten Suomeenkin tehtäisiin tällaisia paikallisia taimmäsineitä, jotka ovat käyttäjäystävällisiä tapoja päästä esimerkiksi tietyn paikan historiaan monipuolisesti käsiksi. Kolmospilarissa sitten levitetään tämän projektin, hankkeen, aloitteen tuloksia, jotta se edistäisi esimerkiksi tutkimusta ja opetusta, mutta myöskin tarjoisi sitten esimerkiksi älykkäälle turismille, älykkäälle kaupunki- ja maankäytön suunnittelulle välineitä. Ja myöskin sitten siinä kytketään mukaan tätä luovaa media- ja viihdeteollisuutta. Ja tietenkin keskeisessä roolissa on se, että miten tämä tekniikka auttaa gallerioita, kirjastoja, arkistoja ja museoita tuomaan oman aineistonsa entistä käyttäjäystävällisemmillä tavoilla käyttäjien saataville. Neljäs pilari on sitten tämmöinen tukipilari, joka tukee sitä kaikkea muuta toimintaa, jossa levitetään sitten projektin tuloksia, kirjoitetaan artikkeleita, tuotetaan julkaisuja. Keskeinen osa myös pohtia näitä eettisiä ja lainsäädännöllisiä kysymyksiä. Monestihan
tilanne on nykyisin jo se, että meillä olisi digitaalista kulttuuriperintöä paljon enemmän kuin mitä sitä on saatu avoimesti verkkoon, koska erilaiset erilaiset rajoittavat tekijät, kuten tekijäoikeudet, tietosuojakysymykset, rajoittavat niiden käyttöä, ja ei todellakaan ole tarkoitus, että Time Machinein kautta levitettäisiin vapaasti tekijäoikeudellista aineistoa tai arkaluonteisia tietoja verkkoon, mutta tätä lainsäädäntöä tulisi kehittää siihen suuntaan, että siinä löytyisi paremmin tasapaino toisaalta ihmisten yksilön suojan ja tekijänoikeuksien, toisaalta sitten kulttuuriperinnön esille saattamisen välillä. Ja tässä on tosiaan keskeisenä, niin kuin tuossa esittelyvideossa Euroopan johtaja totesi, niin se, että nyt on Eurooppa-näkökulma, että me jää amerikkalaisten tai muiden kansainvälisten toimijoiden armoille, että he arvottavat sen, vaikkapa Google, että kyllähän Google digitoi ja tuo paljon esille, mutta sen jälkeen meidän Euroopan kulttuuriperintö on sen varassa, että mitä Google mainostulojensa kannalta katsoo niin kuin järkeväksi toiminnaksi, ja meillä täällä Euroopassa on vähän erilainen katsantokanta, että me painotamme taas sitä kulttuuriperintöarvoa, ja se on yksi keskeinen syy, miksi Time Machine aloitekin on laadittu ja minkä takia sitä voimalla viedään nyt eteenpäin ympäri Eurooppaa. Tässä käytännössä kaavio, jossa näkee sen, että tällä hetkellä digitoitu ja suoraan valmiiksi digitaalisessa muodossa oleva informaatio ajoittuu hyvin voimakkaasti nyt tähän lähimenneisyyteen. Mitä kauemmaksi historiassa mennään, sitä vähemmän meillä on digitaalisessa muodossa. Kun me nyt tehostetaan sitä digitointia uusilla menetelmillä, nopeutetaan sitä, tehdään sitä halvemmaksi, me saadaan sieltä historiasta enemmän digitaaliseen muotoon. Mutta Time Machineissa on myös tarkoituksena hyödyntää simulointia, jolla niin kuin rikastetaan entisestään sitä historiallista dataa niin, että tutkijoilla olisi käytössä tasapuolisemmin materiaalia sitten niin kuin tuolta ihan antiikin ajoista keskiajalta lähtien. Koska kyllähän käytännössä tilanne on mennyt siihen, että moni tutkija operoi niiden aineistojen parissa, jotka on saatavilla digitaalisesti, koska silloin niin kuin tutkimusmahdollisuudet on suuremmat, voidaan hyödyntää erilaisia käsittelytekniikoita, kuin jos mentäisiin johonkin paperidokumentteihin, joissa niin kuin tämmöinen big data-ajattelu ei edes ole mahdollista. Että jotta voitaisiin tutkia isoja massoja, niin meidän on pakko saattaa ne digitaaliseen muotoon. Tässä siihen liittyy vielä tämmöinen simulointi, jossa, tai visualisointi, jossa näytetään, mitä tämä käytännössä tarkoittaa. Eli siinä tosiaan laajennetaan sitä, mitä meillä nyt on digitaalisessa muodossa, ensin digitoimalla ja sen jälkeen simuloimalla, jolloin pääsemme tutkimaan tasapuolisemmin historiaa. Tässä on vielä esimerkkinä näitä eurooppalaisia tällä hetkellä toteutettuja local time machineita, paikallisia time machineja. Kuten näette, näiden aikajänteet eroavat toisistaan ja myöskin toteutukset eroavat aika paljon. Tässä on erityyppisiä tekniseltä toteutukseltaan. Keskittyvät
monet näihin Euroopan keskeisiin kaupunkeihin, mutta siellä on myös vähän pienemmille paikkakunnille keskittyviä taimiaisineitä. Nyt jatkossa on tarkoitus yhteistyön kautta tuottaa työkaluja, joiden avulla on helpompi luoda näitä paikallisia taimiaisineitä, jolloin sitten ehkä niiden ulkoasu, tekninen toteutus, visuaalinen ilme myös enemmän yhdenmukaistuu. No, Suomessa on tosiaan aikamoisella innolla liitytty mukaan taimiaisineiden jäseniksi. Suomessa tällä hetkellä on jo 27 organisaatiota, yhteisöä liittynyt mukaan. Ja kun tämä suhteutetaan Suomen väkilukuun, niin meillä on aika hyvä, vahva edustus. Ja niin kuin tästä listasta näkee, niin täällä on myös hyvin monipuolisesti. Täällä on mukana yliopistoja, on Aalto-yliopisto, Helsingin yliopisto, erityisesti Heldik, digitaalinen kulttuuriperintö, osa sieltä. Meillä on Tampereen yliopisto, Turun yliopisto, on Kaakkois-Suomen ammattikorkeakoulua, eli Turun ammattikorkeakoulu, on siis yliopistoja, korkeakouluja. Meillä on myös keskeisiä kulttuuriperintöorganisaatioita mukana, kuten Kansallisarkisto, Kansalliskirjasto ja Kansallismuseo, ja myös vähän pienempiä alan toimijoita, kuten Kansanarkisto, SKS-arkisto, tai oikeastaan koko SKS, ja sitten Svenska Litteratursällskapet. Eli monipuolinen ryhmä, ja täällä on myös näitä yhteisöjä, kuten Agricola, Suomen humanistiverkosto, on arkistoyhdistys mukana, ja historia- ja yhteiskuntaopin opettajien liitto, ja myöskin sitten yrityspuolelta, esimerkiksi Lingsoft Group, City Nomadi, Fabula Productions, ja tietenkin myös tieteen tietotekniikan keskus, CSC, jolla varmasti teknisessä toteutuksessa tulisi olemaan jotakin roolia, että monipuolinen joukko. Täällä on siis näitä eri näkökulmia tähän taimiaisineen. On kulttuuriperintöorganisaatioita, jotka voivat tuottaa ja digitoida aineistoja tänne. On toisaalta käyttäjäryhmiä, kuten arkistoyhdistys ja historia- ja yhteiskuntaopin opettajien liitto. Ja on myöskin sitten teknistä osaamista, että parhaillaan suunnitellaan tätä kansallista toimintaa, että miten lähdemme viemään kansallisesti tätä asiaa eteenpäin niin, että toiminta Suomessa saadaan liitettyä osaksi tätä kansainvälistä taimiaisiin tiekarttaa ja sitä myötä osaksi taimiaisiin kokonaisuutta. Ja kuten jo tuossa esitykseni aikana totesin, minä toimin Suomen toisena taimiaisiin lähettiläänä ja toisena on Tomi Ahoranta Kansallisarkistosta, että molemmat meistä antavat mielellään lisätietoa tästä taimiaisiin hankkeesta. Meihin voi olla yhteydessä. Me myös koordinoimme tätä kansallista toimintaa. Meillä on ollut jäsenten tapaamisia aika ajoin, jossa sitten yhdessä pohditaan, miten täällä Suomessa esimerkiksi saataisiin näitä jo olemassa olevia palveluita, miten ne kytkeytyy tähän taimiaisiin kokonaisuuteen ja miten tulevat järjestelmäkehityshankkeet, palveluiden kehittämishankkeet voidaan suunnitella niin, että ne olisivat osa koko Euroopan laajuista taimiaisiin kokonaisuutta. Että tosiaan olkaa yhteydessä, kysykää.
Ja tosiaan kannattaa katsoa YouTubesta esimerkiksi tämä Sion Time Machine esittelyvideo, joka on myös erinomainen kiteytys siitä, että mitä Time Machine-hanke saa aikaan, miltä eurooppalainen kulttuuriperintö näyttää Time Machinen näkökulmasta. Kiitoksia kaikille kuulijoille. Olkaa yhteydessä tarvittaessa.